Sä haluat kahvia. Hei. Kahvikoira. No. Mikä siinä nyt on niin ihmeellistä? Mitä sä sille haukut? Mitä? Mikä juttu? Mitä sä teet? Rahmaa. Okei, jännä. Okei, mä meen. No niin joo, Jessekin ottaa glitterparran, ai että nyt tulee hyvä setti. Siis vuotuinen perinne. Huikeeta. Paketteja. Oho, personal photographer. I am the vinkare. Oh my god, hävettää. Tukka tse. Noi kengät, ruunaa tän. Älä viitti. Heinot jalassa, kunnon isäntä. Missä sun reinot on? No niin, miksi jätit? Ei pysty niin luottaa sinulla. Pitää kävellä nopeasti paketin luokse. Mun lämpöri on toi. Mikäs sit otetaan? Switch up. Olisiko se? Se voi olla ihan ok. Ota se. Näillä pärjätään taas. Maitoa ja jätski. Ja kahvi. Aivan jäätävä joulukuhina. Inhottavaa olla tälleen kaupassa, kun ollaan niin paljon ihmisiä. Tervetuloa pakettipsykoosin pariin. Aina välillä mulle lähetetään kaiken näköisiä paketteja kaiken näköisiltä eri firmoilta. Tällä kertaa mulle lähetettiin viesti, että haluaisinko mä testata uusia kelloja. Toivotamme sinulle oikein mukavia kuvaushetkiä Timberlandin kellojen parissa sekä hyvää jouluodotusta. Ai että, kivan näköisiä paketteja. 3 kappaletta kelloja. Mitäköhän kelloa? Jaa, enpä tiiä. Meitsille lähetettiin tämmösiä Timberlandin kelloja. Nää on oikeesti ihan sairaan kivan näköisiä. Nyt en kyllä osaa valita, että minkä mä näistä otan käyttöön. Tuo vasemman puolimmainen on ehkä oma lemppari. Mitä mieltä te olette? Tää keskimmäinenkin on ihan sairaan kiva, koska tässä on tosi isot nupit. Ja tuosta löytyy myöskin viikonpäivä viisari. Mä tykkään myös tämmöisistä tosi simppeleistä kelloista, missä on tosi selkeä kellotaulu ja selkeät numerot. Tää on ehkä näistä kaikista selkein. Tääkin on myös erittäin kiva. Nyt on kyllä vaikea päätös edes. Kiitokset vaan Timberlandille, kun lähetitte mulle näitä kelloja. Mä laitan tonne kuvaukseen tiedot näistä, jos teitä kiinnostaa hankkia kello itsellenne. Itse nää näyttää muuten hyviltä Instagram-kuvissa. Mä oon vähän tässä pohtinut, että olisi kiva tehdä myöskin semmosia muotiin ja pukeutumiseen liittyviä videoita. Se olisi mun mielestä aivan kivaa. Mä oon ite vähän innostunut tässä vaatteista ylipäätään. Mä en nyt mikään ihan super tyylikäs mies oo, mutta semmoset rennot skeittivaatteet ja tommoset on ehkä mun semmonen lempivaatetus. Ja ehdottomasti kello myöskin. Ilman kelloa en kyllä lähde ikinä mihinkä. Ja jos lähden, niin sit kyllä alkaa ahdistamaan. Nyt on hyvä, kun on muutama eri kello eri vaatetuksien kanssa puettavaksi. Siis tää on oikeesti mun lempipuuhaa kattella kaiken näköisiä kamera-arvosteluvideoita. Tällä kertaa mä katson videoa tommosesta gimbalista, mihin mä voisin laittaa tän mun Sony A6300. Sen. Se on tommonen tikku, mikä vakauttaa sen kameran ja sillä saa tosi smoothia kuvaa. Pizzaa! Kiitos.
Miks sä kättelet mua? Mitä sä tulit silleen? Ville. Arvaa mitä. No. Mitä? Kringe. No. Sinä. Se oli joke. No juu, ihan tosissaan oli. Ihan tosissaan oli sille. Täällä me kätellään päivät pitkä. Kyllä. Meat lovers ja Hawaii pizza. Kyllä mulle maistuu. Oho. No kuule nyt kun olis äsken ollut gimbaali, niin toikin niin shotti olis ollut muuten aika hyvä. Ai vitsi, tommonen olis kiva. No tää nyt vaikuttaa ehkä niinku... Mitä toistaiseksi on? Kaikista houkuttelevimmalta. Hintaa on. No toi on varmaan joku 700-800 maksaa varmaan tuonne. Hintaa on juu. Mut täytyy nyt vähän kattoa. Mille täytyy kattoa jutut, tiedetään kyllä. Ai tiedetään. Oletpa näin hiljaa ja annat sitä pizzaa minulle. Voit sä liikata. Miehen työ. Pelastan rouvan. Rouva. Miksei meillä ole pizzasaksia? Paras keksintö ikinä. Eiköhän laiteta sarjat tulille. Netflix and chill. If you know what I mean. Tää on mun Netflix and chill, nää kamerajutut. 6/5. Moro. Hei! Is! Myy! Kaapusankari. Moro! Yes! Onko sinulla teepaita? High five! High five! Onko vähän vaikea antaa, kun on teepaita? Round one! Fight! Fatality! Idiotic! Kato nyt, kun se istuu sen päälle. Tosi hyvän näköistä annoksia. Tää on ihan sika iso. Kyllä nyt lähtee nälkä. Mitäs me sit tehdään? Mihin sä haluisit? Pitäisikö käydä shoppailemassa? Käydään. Huhhuh. Lähti loput pokkat sieltä mukaan, koska oli aika suhti annos. Mutta ei mitään. Nyt on iltapalo. Sale. Metsi joululahja shoppailut on kyllä joka vuosi venynyt ihan sille viimeiselle viikolle. Nytkään mulla ei oikein oo mitään joululahjoja vielä, mutta kyllä tässä vielä kerkiää. Ja joka vuosi siitä tulee semmoinen stressi, kun ei keksi, että mitä sitä ostaisi läheisille joululahjaksi. No, mutta pian kiire ja härdelli hellittää, kun pääsee viettämään oikeasti sitä joulua. Joulu on rauhoittumisen aikaa. Mulla on tänä vuonna ollut kyllä ihan paras joulukalenteri. Joo, tää on ehkä muiden silmiin vähän imelä juttu, mutta mua tää on piristänyt ihan mielettömän paljon. Sonja teki mulle tämmösen joulukalenterin, jossa on 24 eri syytä, miksi minusta pitää. Mitäs täältä löytyy? Ai että, mulla on jäänyt ottamatta pari, niin mä voin näyttää vielä toisen. Ai että, 6/5 idea. Suosittelen ehdottomasti ensi jouluna, että teette tommosen joulukalenterin teidän rakkaalle. Mun mielestä toi piristää paljon enemmän kuin joku perinteinen suklaakalenteri. Plus, siinä on ehkä se hyvä puoli, että jos te ette keksi 24 hyvää syytä, miksi te pidätte sitä toisesta, niin te voitte jättää sen jouluaattona. Sepä olisikin hauska lahja. Okei, läppä. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin, jos tykkäsitte videosta, niin laittakaa ihmeessä peukkuu. Me nähdään taas ensi videoiden merkeissä ja se on moro!